tämmöisessä niin kuin käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksessa Ikaalisissa. Niin siellä alkoi tämmöinen linja vuonna 1990. Ja asuin silloin perheen kanssa Ikaalisissa ja sitten päätin näin, että siinä koulussa on tulossa tämmöinen linja, niin mä soitin siitä sitten sinne rehtorille, että mitä se oikein tarkoittaa, ikinä kuullutkaan koko asiasta, niin soitin Rexille. Ja hänkään ei oikein tiennyt sanoa, että tämmöinen on alkamassa, mutta soita opettajalle, joka on Tampereella oleva yrittäjä. No mä soitin sitten sille ja se kuulosti vaan niin mielenkiintoiselta, että sitten mä hain siihen ja sitten siihen mä pääsin. Täyspäiväinen pienoismallin rakentaja siitä vuodesta 1996. Pari vuotta sitten hän oli tämmöinen suuri juhlavuosi, havahduin jonkun mallin tein, että silloin tuli 20 vuotta täyteen yrittäjänä. Niin mä juhlistinkin sitä sitten niin, että kun sain pienoismallin valmiiksi, mä maalasin sen mallin reunat kultamaalilla. Sen takia, kun tuli vaan semmoinen ajatus, että monet suunnittelijat ne voi luoda jonkun juhlamalliston tai jonkun juhla jotain, mitä on tiettynä juhlavuotena, tietty kappalemäärä, kippoa, kuppia tai jotain asiaa, niin siitä tulikin mulle semmoinen juhlamalli. Se oli mun 20-vuotias juhlamalli. No kun mä oon vähän tämmöinen vanhanaikainen ja perinteinen ja omiin tapoihin niin kun urautunut, niin ihan mattopuukko ja kynäpuukko, kynät, viivottimet, liimat, tällaiset on niin kun aika lailla mun juttujani, joko värillistä pahvikartonkia tai sitten niin kuin oikeaan sävyyn maalattua pahvia. Mutta nyt viimeiset muutamat vuodet olen tehnyt tämmöisiä taloja, missä on valo sisällä, eli niihin saadaan niin kuin valaistus, niin ne on sitten se runko on tämmöistä niin kuin matta maitolasi akryyliä, parimillistä akryyliä, että siitä sitten kajastaa niin kuin, ja se on ontto sisältä. No tällä hetkellä pääasiassa tein aika paljon näitä asuntomyyntimalleja ja niitä on rakennusliikkeet sitten Yitti, Hartelaa, Beappia, Punaa, vaan mitä näitä nyt sitten onkaan. Niin Tampereen YIT on yksi iso asiakas, kelle teen aika paljon. Sitten tässä tuli 2010 tämmöinen, tein keelikynsiä, niin tuli tämmöinen lisäjuttu, mikä toi sitten tämmöistä sosiaalisuutta sitten myös tähän. Siis se on myös käsillä tekemistä, kädentaitoa vaativaa asiaa, mutta siinä kun nähdään nyt aina ihminen välillä, että pystytään sitten päivittämään kuulumiset ja puhumaan maailman jutut tässä sitten samalla. Kyllä sitten kun pianosmallia kasataan tuossa pöydän päällä, että sulla on se malli siellä niin kuin pöydällä levällään ja sä pistät asioita sinne keskelle, niin siinähän ollaan niin mutkalla, että kyllä selässä ja takareisissä tuntuu. No hienoita on varmaan sit se, kun on oikeasti niin kuin viimeisetkin asiat sinne laitettu, että sit kun on puut ja lipputangot ja ihmiset ja autot ja niin kuin kaikki se viimeinen sälä sinne laitettu ja sit pistät sen, niin kuin, jos siinä on valot, niin laitat valot päälle. Niin sitten se on taas niin kuin semmoisen niin kuin sitten se on valmis ja sitten se on semmoinen oikein kolmiulotteisen näköinen, niin kyllä se sitten se unohtuu se tuska sitten siinä. Luomisen tuska unohtuu sitten siinä kohtaa.